No niin, morjesta taas. Nyt on taas tämmönen pikainen korjausvideo tässä tiedossa. Eli tää on 2016 Volkkari Jetta. Ja etupyörän laakeri olisi tarkoitus vaihtaa. Tää käpi sama ohje varmasti aika monen muuhunkin saman ikävuoden Volkkareihin. En tiedä tarkemmin mihin malliin, mutta samalla periaatteella varmasti on. Pientä ääntä pitää, niin tuohon toiselle puolelle tähän vaihdettiinkin tuossa parisen vuotta sitten varmaan, niin nyt on tämä toinen puoli mennyt samalla tavalla. Tämä on sinällä aika simppeli homma. Ensimmäisenä pitää ottaa rengas pois. Sitten otetaan tuo kuppi pois siitä vantten keskeltä. Laitetaan rengas takaisin ja löysetään napapultti sen jälkeen. Sitten auto takaisin ilmaa. Jarru satula pois, tai tuo rauta tuosta noin kaksi pulttia. Sitten pitää alapallo irrottaa noin kolme pulttia tuosta. Sitten jarrulevy pois, lyhyen tuo vetonivel tuolta vanhasta laakerista pois. Pois niin saadaan vähän tilaa ja sitten on neljä noita, onko tuo XZN tuo 12 kulmanen kärki, niin nuo neljä pultti täältä takapuolta pois, niin se lähtee se vanha laakeri sitten tuosta pois. Uusi napapultti ja nuo neljä kiinnityspulttia tulee mukana. Ja sitten itse laakeri eli koko napa. Olisi voinut valmistaja ilmoittaa paljon tähän tämä napapultin momentti on, mutta eipä laitettu. Tässä on useampaa variaatioa. Toinen versio on, oliko se vain 70 newton, niin plus 90 astetta. Ja toinen versio, mikä uskoisin, että on tämä, niin on 200 newtonia plus 180 astetta. Eli todella tiukkaan tulee tämä toinen. Nämä oli muistaakseni 70 newtonia, niin nämä pienemmät. Jarrusatulan pultit, niin nämä on 21 milliset. Ja tämä vanha napamutteri oli 24 millinen ja tämmöinen tiheällä kulmalla. Tästä saisi satulan pois tältä houkuteltua. Laitetta se tänne roikkuun. Se on T30 jarrusatulan kiinnityspultti. Pientä suostattelua vaati. Nuo oli 16 milliset. Noin, saadaan vähän tilaa sinne. Nyt siinä on vähän mukavammin tilaa. Ja sitten ne on tällä M12-sella tähtikuviolla. Yllättävän helposti lähti. Ei ollut vielä pahasti ruostunut kiinni.
Ihan pientä ääntä. Nyt on vaikea homma jo tehty, kun satu entiset pois. Tää vähän puhistaa tuota. Ei oo pahasti ruostunut, mutta pikkusen otetaan tuota akkukoneella ja teräsharilla tuosta. Mennään se uusi vähän mukavammin sinne. Uusi ja kiiltävä. No se oli kyllä aika hyvä, ettei löysä sanoisin. Ei olisi hyvä laittaa kyllä kupari tahna, vaan on loppunut. Ne oli 70 newtonia. Joutuu vähän siirtelemään tätä aina puolta toiselle, että saa tätä tilaa tähän kiristyshommaan. No nyt se pitäisi saada tätä laakerit ja nuolut tonne. Noin. No, sehän meni melkein kuin itse. Tämä on tosiaan 106-kantainen tämä uusi. Että näkis 70 nyt on niin nämä. Sitä ei tarvitse tiukka sen verran, että on. Aika iso newtoni näille jarru raavan tuota pultele. 190 newtoni. Et nää ainakin saapii kyllä vettä tiukka. No. Joo, nyt se on muuten kasassa. Pitää vaan tuota laittaa rengas tuohon ja laskea alas. Tempasta tämä vielä ihan kunnon tiukkutteli. 200 newtonia ja sitten vielä 180 astetta pitäisi vielä saada lisäksi siihen päälle, että se on tiukassa. Mutta tuo pitää tosiaan varmistaa melkein aina se eri laakerissa, että saattaa tulla erilainen pultti. Niin niille on vähän eri arvoja, mutta itse pidän sen nyt sen 200 ja jos saan ne 180 astetta päälle, katsotaan mihin asti sopii aina. Eka 90. Katsotaan vieläkö saadaan tätä. Vieläkö saadaan toinen. Noin. Eiköhän se pysy niin. No niin, sinähän se homma olisi nyt tehty näin. Toivottavasti tästä videosta jollekin apuja. Jos sattuu omalle kohdalle tämmönen jetta tai vastaava vakkilainen, taittaa olla aika samantyylinen ainakin hyvin monessa eri mallissa.
Tuo momentit kannattaa varmistaa vielä, jos on mahdollista. Niistä liikkuu tuolla netissä aika paljon erilaisia. Varsinkin nämä autodokit ja muut tämmöiset, niin ne näyttää ihan naurettavia lukuja välillä, niin kuin tosi pieniä. Meillä myös löytyisi vaikka ihan manuaali tai merkin omalta foorumilta vähän, niin siellä yleensä on vähänkin. Siellä yleensä on parempi tieto kuin noissa autodokissa. Jees, ei kun ensi kertaa. Moro!